Tervetuloa tutustumaan Jyväskylän oppisopimuskeskuksen Sopimus Pro web-ohjelmaan. Tässä ohjevideossa näytämme, kuinka oppisopimusopiskelijan väliarviointi syötetään palveluun. Väliarvioinnista saat sähköpostiisi muistutuksen ja viestissä löytyy linkki, josta klikkaamalla pääset suoraan ohjelmaan. Ohjelmaan kirjaudutaan salasanoilla ja mikäli olet unohtanut ne, voit tilata ne oman sähköpostiisi tästä. Kirjoita oppisopimuskeskukselle antamasi sähköpostiosoite tähän kohtaan ja paina lähetä. Salasanat tulevat heti sähköpostiisi. Mikäli et löydä niitä, niin tarkista vielä roskapostisi. Kirjaudu sisään omilla tunnuksillasi. Klikkaa kohdasta Tee arviointi ja hae korvausta. Mikäli sinulla on useita opiskelijoita, valitse sen opiskelijan nimi, kenen arviointia olet syöttämässä. Syötä arvosanat tutkinnon osittain. Muistathan, ettei kaikkia tutkinnon osia tarvitse arvioida kerralla. Muista sanallinen arviointi kuluneesta jaksosta. Tähän voit myös kirjoittaa tulevaa suunnitelmaa. Mikäli sinulla on jotain muuta koulutukseen liittyvää asiaa, jonka haluat saattaa oppisopimuskeskuksen tiedoksi, voit kirjoittaa sen tänne. Paina lopuksi Jatka. Tarkista, että arvioinnit ovat oikein, tee mahdolliset korjaukset tai paina Lähetä. Täytä mahdollinen palautelomake, jota kysytään silloin tällöin, ja paina Lähetä. Tämän jälkeen olet tehnyt arvioinnin onnistuneesti. Mikäli sinulla on muita arviointeja tekemättä, palaa niihin tai kirjaudu ulos. Muistuta vielä opiskelijaasi, että hän käy kuittaamassa arvioinnin. Nyt on valmista, joten osaat hoitaa homman itse.